Sulla on ongelma oven kanssa, eli ovi heilu näin ja pitää ikävää meteliä, varsinkin jos sä avaat toisia ovia sisällä, niin se ilmanpaine, mikä tulee, niin se aiheuttaa sen, että ovi kolahtaa aina. Tai jos ulko-ovi pistetään kiinni tai muuta, niin ovi kolahtaa aina siinä. Mä näytän tosi simppelin keinon, miten sä saat tämän korjattu helposti, käyttäen yksinkertaisia työkaluja, käytännössä lattapääruuvaria, jolla sä saat sitten fiksattu tämän ongelman. Katsotaan lähemmin, mistä se ongelma johtuu ja tota, miten me tehdään, että se fiksataan. Eli ongelma on siinä, että kun sun menee toi lukon kieli menee tonne sisälle, niin tässä on liian iso väli tässä näin vastinkappaleessa, että tota, se pääsee heilumaan siinä. Eli normaalisti jos sun on sitten parempi, että ovi esimerkiksi on ulospäin kantuneena tai sitten täyttää tämän välin, niin se ei tule ongelmana. Mutta tässä on itse asiassa tässä vastinkappaleessa tämmönen säätömahdollisuus, eli tässä kohtaa löytyy tämmönen kaksi rakoa tässä näin. Ja siellä on semmonen kieleke, mitä vääntämällä ja sä pystyt pienentämään tätä väliä tässä. Eli kun me vähän säädetään tätä hiukkasen kieli kerrallaan, ei valkoinen määrä, ja koitetaan pitää se mahdollisimman suorana, että tää väli tässä näin, että toinen pää ei ole ulompana kuin toinen, ja pidetään se suorana sit siitä. Nyt me ollaan pienennetty sitä väliä hiukkarin tässä näin, ja katsotaan kuinka hyvin se ovi sopii nyt tähän sit väliin, ja heiluuko se vielä sitten. Sitten jos sulla on semmonen tilanne, että se oven kieli on painanut sen sisälle niin paljon, että se saa esimerkiksi ruuvaria mahtumaan sinne väliin, ja ei hätää, sen ihan on helpompi keino sitten ihan fiksata se. Siinä otetaan ristipääruuvari, tai mikä ruuvi sun sattuu olemaan tässä vastinkappaleessa. Otetaan se ruuvit pois. Noin. Sitten kun on sun vastinkappale kädessä, niin sä näet tän näin, miten tää toimii itse asiassa tää mekanismi. Elikkä siellä on tämmönen näin raudan pala, kun on taitettu kiinni tästä näin, ja sit kuten tästä heijastuksesta näkyy, niin se oven kieli on painanut sitä ajan mittaan, ja näin olen laajentanut tätä rakoa tässä välissä, joka aiheuttaa sen, että se ovi alkaa paukkumaan sitten. Mut jos emme mahdollista tästä näin, me voidaan ottaa se irti ja me saadaan täältä takapuolelta väännetty sitä rautaa takaisin ulospäin. Noin. Sitten me laitetaan se takas. Ruuvit takas, mistä ne tulikin. Noin. Ja sitten sen jälkeen me voidaan säätää tätä rakoa tarpeen mukaan sit uudelleen. Mut tähän ei tosiaan tarvita sen kummallisempia työkaluja kuin ihan perustotainen ruuvimeisseli, mitä todennäköisesti löytyy ja kotona, jolle ei löydy, niin kannattaa hankkia sitten, näitä tarvitaan moneen pikkufiksailuun kotona. Eli nyt meillä on se ovi auki, katsotaan vielä kun me pistetään ne kiinni, että auttako meidän säädöt sitten vai päätyykö säätää vielä lisää. Näin. Ovi meni kiinni nätisti, se napsahti siihen kivasti, ei heilu enää. Sä voit tehdä saman kaikilla sun ovillas kotona, jos sä haluat päästä eroon tästä ongelmasta, että ovi paukkuu, kun se availlaan ovia tai pistetään kiinni sitten tai muuta. Tää on tosi helppo ja nopea fiksi. Sä et tarvi mitään muuta kuin lattapäisen ruuvari itsellesi, missä pystyt korjaamaan, säätämään vähän sitä rakoa siinä vastinkappaleessa sitten. Tää ei muuta kuin ovia fiksailee ja paukuttomia ovia.